Heissan ja tervetuloa Mikraan. Mä olen Miika. Viime viikonloppuna julkaisin uuden jakson Pointtia klikkaa, mutta oli tosiaan, jotka katsoi sen, niin hoksas ehkä, että oli vähän erilainen jakso. Eli se olisi tämmöinen kuuppivideo, missä Parasta asiaa -kanavan Simo oli vieraana ja pistettiin vähän pelejä poikki ja pinoa. Ensi viikonlopun jakso on ihan normaali Pointtia klikkaa. Palataan niihin Lukasiin, sain sen lopulta rytistettyä kasaan ja sitten huomasinkin, että kyseessä on selkeästi trilogia. Et jos koko Lukasin 90-luvun olisi täräyttänyt yhteen videon peleineen, niin se olisi ollut kyllä sitten tunnin pituisen videon paikka. Seuraava video on sitten Lukasin 90-luvun alkupuoli, joka on aikamoista timanttista jyystöä, voisiko jopa sanoa. Seuraavana viikonloppuna jatketaan kuuppimeininkejä Sierran parissa Parasta asiakanavan edustajan kanssa. Ja sitten jossain kohdassa pistän kyllä pihalle myös tämmösen, osa saattanut huomata, että noissa Pointtia klikkaa -videoissa on taustamateriaalina tämmösiä vanhoja pelilaatikkoja, ja niistähän joku voisi sanoa, että it belongs in a museum, ja näinhän se onkin, että lahjoitin, siellä on omia pelilaatikoita joukossa, mutta lahjoitin ne joitain vuosia sitten tämmöseen nimettömän keräilijän kokoelmaan, ja on, ne on mulla nyt sieltä lainassa sitten, ja plus muutama myöskin ei oma aski. Tehdään se unboxausvideo jossain vaiheessa, että katsotaan mitä nämä vanhat pelilaatikot on syönyt, koska nykyään pelit ei enää edes tule laatikossa, mutta joskus ne tuli ja ne kurkataan niiden sisään, mutta se tulee sitten jossain vaiheessa ulos. Tässä vaiheessa ei oikeastaan muuta, olen menossa käymään postissa hakemassa uuden syntikan, uuden lelun, jolla voin sitten ryhtyä taiteilemaan, tai sitten siitä tulee pölyttyvä uusi koriste hyllyyn. Sen vain aika näyttää. Mutta tällä erää ei muuta. Kiitos kun katselit ja kiitoksia taas erinomaisista kommenteista ja tykkäyksistä. Se on ollut oikein hauskaa ja mieltä lämmittävää niitä lukea. Eli viikon loppuna Lukasin merkeissä jatkuu. Moikka!